Jätittekin mut heti kättelyssä yksin sitten. Okei. Okay. Meitä on kyllä aika paljon, eikö ole? Ratkaistaanko tämä vaali ekakierroksella? Mitä tykkäätte? Okei. Upeaa iltaa, kun on ihmisiä silmiä kantamattomia asti. Isoja tiloja täällä Tampereella. Viikko aikaa osapuille, kun vaalien ensimmäinen kierros on päättynyt. Me valitsemme Suomeen tasavallan presidenttiä. Minä olen sanonut, että olen Suomella töissä. Tekin olette Suomella töissä. Joka ainoa meistä on Suomella töissä. Se tarkoittaa sitä, että me kaikki olemme tärkeitä tässä maassa. Meillä kaikilla on arvo tässä maassa. Ja se tarkoittaa sitä, että me annamme toinen toisillemme myöskin arvoa tässä maassa. Kun me annamme, me myöskin saamme. Jokainen on Suomen rakentaja, jokainen on Suomella töissä. Ne, jotka ovat työelämässä, ne, jotka ovat työelämänsä jo jättäneet, ne, jotka pyrkivät työelämään, hakevat töitä, opiskelevat, tai ne, jotka tekevät kotona arvokasta hoivatyötä. Kaikki me rakennamme tätä maata yhdessä ja sen vuoksi meillä kaikilla on suuri arvo. Meillä on oma sijamme tässä maassa. Pidetään siitä kiinni, pidetään yhdessä kiinni tästä maasta ja rakennetaan tästä vielä parempaa maata, eikö niin? Presidentin tärkein tehtävä on johtaa ulkopolitiikkaa. Se tarkoittaa sitä, että presidentin on turvattava se, että Suomen olosuhteet, ulkonaiset olosuhteet säilyvät vakaina, turvallisina ja rauhallisina. Sitä on ulkopolitiikan johto. Mutta ulkopolitiikka ei ole mitään hämytiedettä. Ulkopolitiikka on erilaisten asiakokonaisuuksien hoitamista ja selvittämistä kansainvälisellä tasolla. Siksi on tärkeää, että presidentillä on mahdollisimman laaja-alainen kansainvälinen kokemus. Hyvät ystävät, minä uskallan väittää, että sellainen minulla on laaja-alainen kansainvälinen kokemus. Ja sitä tarvitaan, jotta Suomea luotsataan tässä muuttuvassa maailmassa oikeaan suuntaan. Sellaiseen suuntaan, joka takaa meidän turvallisuutemme, mutta sellaiseen suuntaan, joka antaa meille myöskin mahdollisuuden ottaa oma osuutemme jopa yli sen maailman hyvästä, niin kuin me olemme tähänkin asti tehneet, jotta me saamme rakennettua tätä hyvinvointia Suomeamme edelleenkin. Niin presidentti on toimittanut.